Tervetuloa. Takaisin. Tekittiä pelaamaan. Eli mitähän tässä piti tehdä? Mä tein automaattisen crafty bench. Niin, ja sitten mun piti mennä... juomaan. Triitapilla. Mitä? Elikkä meet etsimään rubberpuita. Onnea vaan. Montako triitappia tekis? Yksi. Oikeesti? Joo. Okei. Okay. Täällä on ruokaa. Onko ruokaa, No, zombie flesh. Sit mä otan... Mukaan. Onko meillä koali? Täällä on automaat. Noin. Mä otan varusteet mukaan ja mä lähden. Ei, mä otan vielä battle axen. Noin. I'm ready to go. No, I'm not ready to go. Mä tarvitsen vielä. Joku en mä tarvikka. Laita kolmosen, niin täältä tulee vähän tavaraa. No sepä se ei ollut vaikeeta. Mitä? Löysin jo niitä hienoja puita. Mut tässä ei. Tuossa on. Sain kaksi tikkiresiiniä. Ei, mitä vitsi, missä se olla? Mitä? Mikä? Se crafty bench, mistä se ovi? Mikä se? Tiedätkö sen? Ai minkä? The crafty bench, mistä on se ovi? Se yksi crafty bench, mihin tarvii gearia. Ai automated crafting table. Onks se se? Vai automatic crafting table MK2. Vai transmutation table. Vai template driven drawing table. Vai project table. Vai enchantment table. Mihin mä jään kiinni? Saa kai toi MK3. Ei se. Mä teen tuon automaattisen crafty table. Kyllä lagi vähän. Noin sulla ei sattuis olla puuta. Vein kaikki. Voi kakka. No ei, siinä on paljon puita meidän taloon vieressä. Ei tässä oo hirveesti. Hei, mä löysin kananmuna. No, se auttaakin asiaa. Ja toisen vielä. No se on hieno asia. Mitä sä teet? Mä kuolen. Aha. Mä kuolen ja sä oot vaan aha. Eiks missä ei oo stikirsi? Kusetusta. Automaattinen crafting table. Ei tuolla. Oee. No ei tää on yhtään semmonen kyllä, mikä se pitäis olla.
Ei, tuolla on. Hirveä hiljaisuus tossa näin. Oh, kun mä yritin saada tätä stikirsiiniä tätä. Mä feilasin. Oot sä vaan taitava. Oon mä. Vähän mäkin haluaisin olla yhtä taitava kuin sä. Kaikki haluu. Mä en tajua miten sä pystyt olla niin ihmeinen ihminen. Failout stikireissäni ottamisessa. No niin, missä on puita? Jumalauta, sitä ei oo täällä. Ja nyt tulee tietysti yö. Ahaa, mä oon just kodin vieressä, ehkä sen takia mä löydän mitään. Mä laitan tuon, noin. Toivotaan, että kukaan jännä. Eli ei tule tänne. Voisi kyllä mennä puu. Tai sit se ei ollut tässä tekkitissä. Meillä on hieno näköinen crafting bench. No missä hyvä. Sä oot? Täällä jossakin hämähäkkien saartamana. Oho. No se pääkin vaitee. Mä taisin just nää ruokaa. Possu vai? Hei, mä kana! Nää mä näen sut. No hyvä. Mä näen sut. Näen sut. Kenä? Mä näen sut. Et sä nää. Länspäs. Länspäs. Vittu. Mitä en? Mitä? Mitä kamoja sulla oli? Ei oikeastaan mitään tärkeetä. Creeper räjähti just mun vieressä pulhellaan. Mä vaan niinku kuoli tähän, niinku tuolla mukamat. Mä oon mennyt puuhun. Piilo. Apua, auta. No en minä pysty auttaa, kun täällä on auta. Munkin kimpus on jätki. Ai, mä oon 30 blokin päässä. Tuolla on creeper. Ja tuolla on myös rubberia. Joten creeper, you're going to... Oh! God, god. Kuole. Ai! Ha, eat shit, here we go again. Apua! Skeleton kuoli. Eat shit, here we go again. Aa, näissä on näitä hienoja saplingejäkin. Sitten mun on kasvattaa niitä. Joo. Hyppään nyt senne. Hyppään nyt sälli. Sälli. Sälli saatana. Tuonne. Joo, tuonne. Puuhyppely on kivaa. Älä paitsi sit kun sä feilaat. Ja sitten kun zombi syö tot. Oh shit, snot. Zombi syö sun. Ai, hyppäsi just zombin päälle. Onko okay, mennään kaks creeperi puun alla. Ja mä näen koiran puussa. Mä just löysin maailman isoimman porsas- ja lehmäfarmin, minkä mä oon ikinä nähnyt elämässäni.
What? Sä voisit varmaan TP-tää mut sinne. Isoin. Mistä täällä on mukaan lehmiä? Tuolla. Missä? Oh, joo. Onhan näitä pikkusen täällä. Mitä sä teet? Siis sä olit tullut tielle ja... Otiks mun kamat? Joo. Annatko nopeasti ennen kuin toi zombi hyökkää? Woodit ja akse. Ja woodit. Noni. Täällä on kukkiikin aika hyvin. Nyt me ei olla ainakaan nälkäisiä vähän aikaa. Älä. Mulla on vaan 3 porchoppia. 4. Täällä on paljon creeperia. Oota. Räjähtää. Voi, mä lauta, sä tuhosit ne creep, ne dropit. Mikä mua ampuu? Tuo. Skeletoni. Mitä vittiä se saa mut? Ai! Oh, mä sain musiikkidiski. Niin, mä näin sen. 13. Paitsi, onks sulla mitään swordia nyt? Oo. Annatko mulla... Meni ei, se... tää on mun ainut. Hei, me saadaan... sänkyki. Ehkä, kun tuolla on... 2 lammasta ainakin. Täällä on 1 lammas lisää. No hyvä. Tänne... Olkaa possut. Shoot up skeleton, go to lava. Näytät lähteä tonne. Minä vai? Niin, koska mulla ei oo kamppeita. Tents, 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 tents. Voi jumalauta, täällä on paljon possuja. Tents, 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 tents. Tents, tents, tents. Montako villaa sulla? Kait yks. Apua, apua, apua. Spede ei auta. Mulla on 3 zombia mun perässä skin. Noni. Täällä on täys. Ei kuuta ollenkaan. Missä on mun kamatit? En mä tiiä, mut sä varastit mun possun kylyks. No voi ei. Mun täytyy olla nyt ennen mun kamat, se on vaan tärkeä. Ei oo possu kylykset. Oikeesti? No on täällä sun kamat. No on. Oo. Oh. Nääks sen? No on mun vieressä. Hyvä, kiitos. No niin, missä mun possu kylys? No. Annan sen kotona. Hei, mun sai stringiä. On 7. Ui! Pff.
few creepers. Mä kuolen yhdestä osumasta. Sen takia ninja! Ei, kaikki on mun perässä. Aha, nyt ne kuolee. Dance, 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 taran. Tarada! Pau! Vittu. Mä otan sun exp tästä, jännästi. No. Onko tänne mun tavarat? No tossa kolossa, mä otin vaan sun exp. Niin, mä otin vaan sun exp. Musiklist 2263. Ei kun tää on stali siis. Toi ID. Ei 13 vaan stali. Missä mun kaikki rub... Sulla on varmaan kaikki mun rubberit vai mitä? 9. Stikereis. Lähetään talolle. Joo. Mulla on yksi saplingi. No siitä voi kasvattaa. Mulla on bonese. Yksi. No. Sulla on varmaan enemmän. 3. No. onkohan mä ottanut täältä jo? En mä tiedä. En oo. Koira. Mä voisin nyt antaa sille bonesin. Nyt se voi seurata mua. Seuraaks? Et. Älä laita, koska jos mä lyö sun, niin se hyökkä mun kippu ja rupee murisee mulle aina. Joo joo. Mä oon jo koton. Mä oon ihan justiinsa. Et valehtelija. Mitä? Et oo himassa. On. No nyt oot. Niin, haittis. Hirveet cheateri. Tosi. Pitäis jotenkin polttaa tuolla ne rubberit. Joo, ne pitää polttaa. Mä polttaa tässä airuunissa. Tulee nopeemmin. Okei. Okei. Montako woolia sä sait? Mitä? Montako woolia sä sait? Yhä. No, tuolla on yks myös. Mä oon tää shearsit. Mä menen etti woolia. Shears. En osaa kirjoittaa shears. Mitäs me tässä osassa tehdään? No, hankitaan ainakin sängyt. No. Oliko sulla se sapling? Mä menen kasvattaa sen puun. No. Niin. Onne se tossa muessa. Ei se on mun invessa. No mä saan nyt. Mulla on se yksi tässä vielä. Okei, on se. Oi kakka sunkaa. Mitä? Ei. Joo. Ei se siihen kasvaa. Ei. Eikö se oo kaunis tossa noin? Ei oo. Oh. Toi on jo paras paikka tuolla. On joo. Yes. Se oli yhtä esti kirsi. Ei.
vai? Ei. Mulla on yksi sapling. No hyvä. Älä nyt hakkaa no, tuota pois tosta. Hei, mä sain stickirisiin. Juen ton. Täällä mitään? Ei. Jätetään nyt nää puut tähän pystyyn, ok? Joo. Mulla on yksi sticky resin. Resin. Okay. Nyt meillä on ainakin rubberia täällä. Mihin piti käyttääkään sitä rubberia? Olisiko solarpaneleihin? Solarpaneel. Ei tuo. Ei tuo. Ei tuo. Ei tuo. Ei tuo. Tuo. Niin generaattorin refin. Nyt tarvitaan koppelkaampiakin. Mut mihin me käytetään sitä? A mitä? Solari vielä tässä vaiheessa. En mä tii. Lots. Ei kun niin me tarvitaan copper-kaapeleita, niin siihen se oli. Niin. No mä menin nyt olisikin ankkimaan meille vielä olisikin 4 woolia. Tässä on yksi puu. Mulla on ainakin, täältä löytyy vähän sugarcaneja. Tästä on toinen puu. No niin, ja lampaat löydät. Ok. Kassa, meillä on 2 puuta. No hyvä. Mä vaan otan tälle, että mä otan nää lehdet tästä ympäriltä pois. Ja tänne sit vastuantaa tohon noin. Laita vähän ruokaa uuniin, mä tuun kohta syömään illallista. Joo, ruoka on uunissa jo, kuuta. Hyvä. Mä osaan lukea sun ajatukset, mulla on oltu niin kauan yhdessä. Okei, no niin, nyt mulla on tarpeeksi. Mä vaan otan näitä lehtiä tästä pois tällä. Irmeli. Irmeli. Ok. Irmeli. Aivan. Rakasta sinua, Irmeli. Mä laitan näihin kanat valmiiksi. Et sua voit sitten polttaa. Myös Irmeli on aika hirveä nimi. Sitten minä tarvitsen. Mitä mä tarvitsen? Mitä mä tarvitsen? Sanohan nyt, mitä mä tarvitsen. Sä tarvitset ehjässä. Ai niin, sehän se oli. Heti muista, mitä mä tarvitsen. Mä tiedän sut. Mä tunnen sut niin liian hyvin. Kyllä. Meillä on tässä jo 3 rubberpuuta. No hyvä. Enempää mä en jaksa kasvattaa. Meillä on yksi saplingi tuolla katolla. Hei, pölliks ne kaikki ruuat täältä? Laitan ne chestiin.
Ei ku... En laittaakaan. Missä ne lihat on? Mä syön ne. Hei, jumala, läski. Pidä possu, älä näet stiikkejä, saatana. Minun ruuat, uskallakin tulla lähemmäs. Pois. Seuraava kerralla me löydän miakalla. Kun yö tulos on. Aurinko laskee. Kaunista. Hosari. Se oli vainko. Nobody hit me. Kumpi on sitten mun sänki, kumpi on sun? Mine. Aha, miks mä sun päällä? Hyi! Pekka perusvai. Pekka perusvaras. Onks sulla se triytäppi? Ei. No tossa. Hei, kato onko tuolla furnasissa vielä yhtään rubberia? Koska mulla on... Siellä on yksi tikireisen. No, laitko sinne jotain? En mä jäkki. Laita nyt jotain. En mä jäkki. Ei sit. No rauhoittu, mä oon laittamassa. Mä laitoin sinne justista. Joo, mus vaan täällä kattelee jotain videoita, saamari. Lolia. No, se on mun mässyjä. No niin, ne copper cablet on tehty valmiiksi. Hyvä nyt. Eiköhän tähän voida jättää vaikka tämä jakso sitten. Jatketaan seuraavalla kerralla copper cablen parissa. Moro. Moro.